Jogalta, Joga Bonita, joka oli Myllypurossa semmoinen kaukalo, missä käytiin aina pelaa nuorena. Siellä tuli yksi pelaaja, niin kuin napattiin ihan vaan sillä että hei, haluaisi tulla tähän engiin. Sitten siellä tuli pelaajia Latviasta, siellä tuli pelaajia Afrikasta, jotka oli vasta muuttanut Suomeen. Se oli sellaista eleillä. Tosi paljon naurettiin, mutta kukaan ei ymmärtänyt toista, mutta naurettiin vaan. Ja se oli, niin kuin, se oli tosi siistiä. Ja sitten mä olin 18-vuotias, mä olin tulkkina niin kuin meidän joukkueelle.